Välillä ovimyynnissä on tämmöisiäkin päiviä. Lähdettiin Anssi ja Aleksin kanssa kohti Hämeenlinnaa ettiin samanlaisia kattoja. Jos sä käyt tän, mä käyn tän. Pienen suunnittelun jälkeen tiputettiin Aleksi kyydistä, mutta haettiin se äkkiä takaisin, kun ketään ei ollut kotona. Nyt tulee kauppa. Hän teki lisää. Nyt tulee kauppa. Jos ei tuu kauppaa, niin... 30 punnerusta, jos ei tuu kauppaa. Tuliko kauppa? Ei vielä. Ei vieläkään. Ei ne punnerukset. Jalka kipiä. Jalka kipiä ne punnerukset. Jos sua kiinnostaa nähdä, mitä myyjä syö päiväaikana, niin kommentoi alas. Musiikki. Oli niin kuuma päivä, niin päätettiin käydä vähän pulahtamassa. Oppaskaa jalat sinne. Uinnin jälkeen uusilla energioilla luukuttaa ja löytyi vieläpä ihan koskematon alue. Tee kauppa. Tee säkin. Mutta ihmiset ei vaan näin hyvillä säillä oo kotona. Mitä me ollaan tänään saatu 2 ihan hyvää tarjousta. Kauppa ei oo tippunut niin sanotusti, mutta kannatti yrittää. Kiitti. Ai että. No se tippu sinne. Ja hyvää päivää. Oi ihan. Kumminkin. Oi kumminkin mukava päivä. Välillä myyjillä on päiviä, ettei tule yhtään kauppaa. Sitten vaan pitää muistaa, että